Moi kaikille, nyt pelataan, sanokaa, en mä osaa sanoa tätä. Grow Garden. Joo, mä en muuta tätä kaveria, niin nyt me pelataan Grow Gardenia, hänen namiin on ihana Siis mä en oo aikaisemmin pelannut tällä, vaan mä oon pelannut aina Fortissa, niin nää on ihan sika. Nää on sen takia, näillä on niin paljon, mulla on ihan tyhjä tontti. Ja joo, aloitetaan vaan nyt. Mulla oli alun perin kasvamassa pelkkää suoraan sanottuna roskaa, mut sit mä pelasin semmoista päivitystä ja tulin admin-apulle, niin sit mä sain siksi mulla Siis tää on ihan erilainen kuin Fortis. No niin on. Se tuli jo kaupassa niinku ihan uusia noita siemeniä. Joo, siis mulla on toi ihme Elder Strawberry. Niin mä oon saanut se ja voinko mä jättää tähän heti? Joo, meillä on tämmöiset kivat jäppäysjutut. Me jäpätään ihan 24H koko ajan. Joo, ja siis tää mun kaveri, niin mä en laukataan sitä samaa tilaajaa. Joo, ja mä vastaan taas tähän uudestaan. Mä sanon taas samalla kuin viimeksi. Jos täällä on se henkilö, ketä vihaa mun videoita ja kommentoi, että hänen videot on parempia, niin ei tarvitse katsoa mun videoita. Sun videot on ihan surkeet. Mä voin kertoa tämän jälkeen hänen nimen. Varmaan kerron niille nimet. En vaan, mä kerron tämän jälkeen ketä sanoi, että nää on surkeet. Kerroksä siis niinku sen nimen vai niinku sen nimen? Me laitetaan tauolle, menee hetki. Sori, meillä oli pikkuinen keskustelutauko. No kun mulla on vähän mukaan tää. Ota rahaa. Praha-uni. Otetaan nää kiinni musta. No kun mulla ei ole yhden yhtä. Mikä olikohan mä oon surkea tässä pelissä. Fortti on helpompi. Eli te vaan pälätte, kun mä oon täällä hiljaa. Mä laitan tän sulle, niin sä saat rahaa ottaa kasveja. Ota sen. No kun mä voin ottaa sitä. Ota sen. Kun mä en saa sitä. Sulla pitäis tulla sinne oikeeseen reunaan semmonen ilmoitus, että sulle yritetään antaa. Kiitos. Ota rahaa. Mä vihaan tätä ohjeistusta. Vai huonesto ainut. Mun ruutu on jotenkin tällä kertaa. Siis mua ärsyttää kun... Voinko mä myydä tän suoraan? Myös se, niin sä saat ihan viisuusti rahaa, niin pitäis saada sen verran rahaa, että selvit loppuelämässä. Sit sun ei tarvii ikinä ostaa mitään, jos et mä jäppään. Hue! Onko nyt rahaa? Joku... En mä ole varma, tästä on niinku... Eli sulla 1002 niinku 100. Okei, mä tuun näyttää näille katsojille, että minkälaisia tontteja. Tässä on mun yhden kaverin tontti. Tule napina. Täällä on joku postilaatikko ja se voi seivata jotain slottia. Joo, tässä on mun toisen kaverin tontti. Älä pöllikö mun rakastaa kokonatti, joka maksaa mun pankkitilille 3 miljoonaa. Ei mulla edes oo robustia, niin en oo vaikka niin. Hyvä. Siis mun näyttö ei toimi. Siis tää on ihan tämmönen jaska-näyttö. Joo, mulla täytyy miettiä mennä kokoontuu ja mä pääsen. Mutta silti mä pääsen tänne loppuun. Mitä tuolla pyytää tapahtuu tuolla? Ja siis mä sanon siis tän aina videolla, että kommentoikaa, että minkä pituisia videoita te haluaisitte ja kommentoikaa joku edes jotain. Ja minä nyt hetkeksi. Minä nyt saatan hetkeksi saattaa lähteä, koska minä nyt... En mä ehkä viitti. En mä tiedä. En mä jaksa. Näin se oikeastaan.
Siis tää on niin buginen. Niin on se vähän lavaa, mutta ei hätää. Miksi on tässä otan tämän? No kun ootte mun tiellä, niin mä painan koko ajan teitä. Me ei haluta sitä. Ja porkkanasta ei saa rahaa. Se täyttä kasvaa. Just sitä niin. Tehdäänkö diili? Mä en tykkää. Voisin sanoa, että sisustaminen on ihan hirveetä. Kommentoikaa, että mitä tykkäätte koukaa. Sanokaa. Rova Garden. Niin, mitä tykkäätte siitä? Haluatko meidän YouTubesta ja meidän sponsori, niin haluatko Emberlille? Joo, voimme ottaa. Hyvä, mä saisi kasvatettua. P. Mä siis on hänet sen takia, että hän saisi vähän parempia kasveja. Älä ole ihan musta kiinni tuo vaikeeta. Mä myytä suoraan. Joo, myy se. Ja tiedätkö vaan Eliaksen katsojille, laittakaa Eliakselle... Joo, jatkaa nyt vaan jo. Ei saa haittaa varmaan. Joo, ei, sä oot hokenut sen niin monta kertaa omilla. Ja siis mä sanon tän sullekin nytten. Siis mä oon sanonut viime videolla, että mikäläkaan jotkut henkilöt tietää tämän henkilön, niin seuratkaa tätä henkilöä YouTubessa, niin mä niinku autoin sua, että sulle tulee vielä enemmän. Niin, kun me kuvattiin jotain miljoonaa Robloxin videoita. Joo, niin seuratkaa häntäkin. Sano nimi. Niin, nyt vai? Joo, sanoppa se sun tilin nimi. Ja siis mun kanavan nimi siis jo itekin olen YouTubettaja ja jo hän aloitti vasta pari päivää sitten, koska hän halusi, koska joo. Niin mun kanavan nimi on Sky alaviiva, tai enää, ottakaa nyt hetki. Niin Sky alaviiva Miu on mun kanavan nimi. Ja mä teen sinne kaikenlaista sisältöä ja meillä on tehty eilen 2 miljoonaa Brookhaven-sivuilla. Eliaksesta tuli ihan mun mies. Ja siis kommentoikaa oikeesti, että minkä pituisista videoista te tykkäätte, koska mä en oikein tiedä, minkä pituisia videoita mun pitäisi tehdä. Varmaan joku 2 tunnin videoita. No ei niitä ketään jaksa katsoa. Kaikki varmaan tietää ehkä se uuden leffa, se K.K. Kiivon Hunter. Niin, kun siinä on se biisi nimeltä My Little Soda Pop, niin minulla tällä hetkellä se olisi epämääräistä. Ja siis jos ette oo kattonut katsojat sitä, niin se on ihan sika hyvä. Nyt tulee tämmönen, että me saadaan jotain. Mä en pysty myymään tätä. Mä siitä ihan kiinni ja sit siihen pitää. Onko siinä joku vitsin sydän? Ai nyt mä pystyin. Hyvä. Mutta miksi meillä on täällä punainen taivas? Nyt kun tuli joku verikuja, niin me kaikki kuollaan. Ja siis kommentoikaa, jos haluatte jatkossakin. Sanokaa mikä. En mä osaa sanoa sitä. Mutta niin kouluun. Mikä niin koulutaan tätä? Niin videoita. Mulla ei ole itse omaa YouTube-kanavaa ja nyt mä pääsen ekaa kertaa joku videolle. No siis mun tekee ihmeelle kuvat munkin katsojille video silleen, olen auttamassa kaveriani, mutta silti kuvaan teille ihanille mun. Mä voin välillä näkyä täällä videoilla, mutta en paljon. Mä aina ehdiinkä jaksa. Ja mä saatan varmasti, niin te tuutte pitämään mua tuttuna tyyppinä, koska minä Te tuutte varmaan näkemään mun videoilla eniten, jos mulla on joku ihminen mukana, niin se tulee olemaan hän. Mun boarding buddy, niin se sai tän eventin Blood-jutun, tuo ihme You Broadcast Blood, niin
Nyt tulee veristä kukkaa. Nyt tulee kohta. Ainu, täällä ei saa sanoa mitään rumaa, niin en voikaan sanoa. Aina jos joku sanoo jotain rumaa, niin kuuluu piip. Hei siis mun pitäisi tehdä joku edit. Mun pitäisi varmaan katsoa tätä editointisovellusta, mutta mä en tiedä mikä olisi hyvä. No siis sen mä tiedän. Joku YouTubettaja peisottelee niitä. Mut siis edes mulla on pari kertaa sanottu niinku pari sanaa, mutta ei nyt ehkä sitä pidä nuppia. Joo, jos meille tulee jotain rumaa sanaa, niin kommentoikaa sitä, että jos on tullut jotain. Joo. Niin kuin häntä kattoo kaikki 30-vuotiaat miehet. Joo, mitä kello on? Me kuvataan tätä 7:30 tätä videota. Joo, ja minun pitää mennä nukkumaan, koska minä olen seiskalla ja minulla on huomenna 8 Kyllä, hän on seiskalainen. ja minulla on huomenna tai siis 8 aamu. Siis 3. Ja minun paikkani on sillan alla. Okei. Asun sillan alla, että koittakaa sieltä etsiä. Tehdäänpä silleen, että jatketaan taas sitä ensi videossa, niin moikka, sanokaa tekin moikka. Moikka. Heippa, jaksain katsojat. Anteeksi, mikä sun nimi oli? Heippa katsojat. Heippa sinun katsojat. Juh.